Mikäs tämä on? No, mutta mitä? Ei! Jaha, katsotaanpa sitten. 4. kesäkuuta 1948. Rakas päiväkirja. Tänään näin teleskoopistani jotain hyvin merkittävää. Esine lensi valtavalla nopeudella maata kohti. Mutta juuri kun sain sen näkyviini, se törmäsi meteoroidin ja räjähti tuhansiksi kappaleiksi. Kappaleet lensivät kaikkiin ilman suuntiin, mutta näin ison kappaleen lentävän kuutamme kohti. Ajatella, jos esine tuli toisesta aurinkokunnasta. Se kuulostaa uskomattomalta, mutta en voi olla miettimättä sitä. Minun on saatava totuus selville, ja olen ottanut yhteyttä hyvään ystävääni, joka on luvannut auttaa. Yhdessä saamme kyllä selville, mitä minä oikein näin. Päivää vaan, rakas ystävä, ja tervetuloa observatorioni. Täältä minä näin sen erikoisen räjähdyksen. Oli todella hyvä, että pääsit tulemaan näin nopeasti. Meillä on paljon työtä edessämme. Luulen, että on tärkeintä yrittää kehittää tutkimusohjelmaamme ja tutkia sitten kuuta. Ajattele, jos löydämme osan siitä näkemästäni esineestä, ajatella, jos kuussa on jotakin. Jos rakentaisimme laboratorion, voisimme tehdä kemiallisia ja fysikaalisia kokeita. Voisimme tutkia sellaisia ilmiöitä kuin esimerkiksi maan vetovoima ja monia muita mielenkiintoisia asioita. Pidän heti huolen siitä, että rakennustyöt käynnistyvät. Jaha, taasko tulit käymään? Päivää. Sisäplaneetat sijaisevat lähimpänä aurinkoa, ja ne ovat Merkurius, Venus, Maa ja Mars. Ne ovat siis lähimmät naapuriplaneettamme, ja meidän pitäisi todella oppia tuntemaan ne paremmin. Lisäksi räjähdyksestä on saattanut lentää kappaleita jollekin näistä planeetoista. Kuka tietää? Hyvä päätös. Tutkimus on täydessä vauhdissa. On vaikea sanoa näin aikaisin, miten asiat sujuvat. Meidän on jatkettava hieman kauemmin. Tervetuloa mökkiini. Täällä pidän tutkimusarkistoani. Kun olen tutkinut jotakin, kirjoitan tutkimusraportin ja näytän sen sinulle. Kun olet lukenut sen, talletan raportin arkistoon. Jos olet joskus epävarma siitä, mitä pitäisi tehdä, saattaa olla hyvä ajatus kurkistaa tänne ja virkistää hieman muistia. Tässä on aurinkokuntamme kartta. Pidä vain mielessä, että planeettojen koko ei ole aivan oikeassa suhteessa auringon kokoon. Olen nimittäin suurentanut planeettoja valtavasti, jotta ne ylipäätään näkyisivät. Aurinko on oikeasti 10 kertaa suurempi kuin Jupiter, joka on planeetoista suurin. Joka tapauksessa näet tässä tietoja planeetoista ja minä lisäilen tietoja sitä mukaan kuin tutkimuksemme edistyy. Tutkimustyöni on täydessä vauhdissa ja se sujuu hyvin, jos saan itse sanoa. Työ ei ole silti valmis vielä hetkeen. Huhuu! Hei, pomo! Katsopa tänne labraan! Hei, Suli! Sinä olet täällä pomo, jos oikein ymmärsin. Niin, minä olen Arttu Kukkanen. Ja on tosi mieletöntä päästä töihin uuteen labraanne.
Max kertoi minulle, mitä on tapahtunut, ja se on uskomattoman siistiä. Minun on todellakin selvitettävä, mitä hän oikein näki. Ajatella, jos kuussa on jotakin. Niinpä, tehtävä on paljon. Sano sinä, mistä aloitetaan, niin minä ryhdyn heti paikalla toimeen. Meidän täytyisi tietää enemmän vetovoimaksi kutsutusta voimasta. Maan vetovoima nimittäin aiheuttaa sen, että pysymme maassa, ja oikeastaan juuri sen vuoksi on niin vaikea matkata avaruuteen katselemaan maisemia. Okei! Tutkimukseni on valmistunut. Olen viettänyt teleskooppini ääressä erinäisiä tunteja ja oppinut yhtä sun toista lähimmistä naapuriplaneetoista. Jaha, etkö halua tietää enempää? Suuremman teleskoopin avulla voimme nähdä kauemmas avaruuteen ja voisimme esimerkiksi tutkia ulkoplaneettoja paljon paremmin kuin nykyään. Uusi teleskooppi. Kyllä, kiitos. Kohta minun on palattava valvomaan teleskoopin rakentamista. Meillä on paljon työtä. Olemme juuri aloittaneet tutkimuksen, joten on vaikea sanoa vielä mitään. Jos tulee ongelmia, poikkaan sinulle. Sitten olemmekin valmiit. Nyt uusi jättiläisteleskooppimme on valmis. Maltan tuskin odottaa, että pääsen käyttämään sitä. Jos haluamme saada selville, mitä oikeastaan näin teleskoopistani, niin meidän on tutkittava kuuta huolellisesti. Minähän näin räjähdyksen ja näytti aivan siltä, että yksi hylyn kappaleista olisi lentänyt kuun suuntaan ja joutunut sen vetovoiman piiriin. Jos haluamme saada totuuden selville, meidän on mentävä kuuhun ennemmin tai myöhemmin. Mutta ennen kuin se on mahdollista, meidän on tiedettävä kuusta enemmän. Jippii! Vaude! Olemme valmiit! Ahaa! Olemme tehneet erinäisiä kokeita, mutta en ollut vielä puhunut loppuun! Muistatko, mitä aiemmin puhuttiin painovoimasta, Pomo? Siitä vapautumiseksi tarvitaan valtavasti voimaa, vai kuinka? Satuin vain löytämään pienen pulman. Emme oikeastaan tiedä, mitä ihmisille tai tavaroille tapahtuu, jos ne altistetaan tällaiselle voimalle. Jos haluamme tehdä kokeita etukäteen, voimme rakentaa sentrifugin. Se on vekotin, joka toimii ihan yksinkertaisesti, kuten jättimäinen karuselli. Antakaa mittanauha! Nyt täällä rakennetaan! Sitten rakennustyö täällä on valmis. Olemme siis rakentaneet suuren sentrifugin. Kun käynnistämme sen, se pyörii valtavan nopeasti ja saamme aikaan vaikutelman, joka muistuttaa raketin laukaisua. Tällä tavoin näemme, miten raketin laukaisu vaikuttaisi ihmiseen. Meillähän on jo nyt valtavan hieno labra. Mutta jos varustaisimme labran painekammiolla, voisimme tehdä paljon mielettömiä kokeita. Voisimme esimerkiksi käyttää painekammiota avaruuspukujen testaamiseen. Se olisi kyllä aika siistiä. Oi, aloitan rakennustyöt heti! Tutkimus on valmis. Nyt olen tutkinut kuuta lähemmin. Voi hyvä ihminen, kylläpä olet stressaantunut. Aurinko on lähin tähtemme ja aurinkokuntamme keskus. Kaikki planeetathan pyörivät auringon ympärillä. Ilman aurinkoa maassa ei olisi elämää, joten on oikein sanoa, että aurinko on äärimmäisen tärkeä. Kun saamme lisää tietoa auringosta, saamme samalla lisää tietoa koko aurinkokunnastamme. Loistavaa! Rakennustyö on valmis! Olemme rakentaneet painekammion valmiiksi. Aloitetaanko sen käyttö? Avaruudessahan ei ole ilmaa. Ja se tarkoittaa sitä, että jos me ihmiset lähdemme sinne, meidän on otettava hengitysilma mukaamme. Juuri niin kuin sukeltajat tekevät. Sitten tartun työhön! Tutkimus on valmis. Olen nyt tarkkaillut aurinkoa ja tehnyt paljon mielenkiintoisia huomioita. Vain sillä tavalla. Joko olet valmis? Nyt kun meillä on uusi voimakas teleskooppi,
oppi, voimme tutkia ulkoplaneettoja. Niitä on 5. 4 jättikokoista ja 1 pikkuinen. Upeaa! Katsoppa tänne! Ai ai, meillä on tosiaan ollut hyötyä painekammiostamme. Aiotko keskeyttää minut noin vain? Ja minä kun olin raatanut niin paljon. Jos haluamme lähettää avaruuteen ihmisiä, meidän on hankittava hieman lisätietoja siitä, miten ihminen kestää rasitukset, joille hänen kehonsa altistuu. Juuri tällaiseen tarkoitukseen voimme käyttää sentrifugiamme. Tosi hienoa! Tutkimus on valmis. Uuden teleskooppimme ansiosta olemme voineet tutkia ulkoplaneettoja enemmän. Voi hyvä ihminen. Aurinkokunnassa on muutakin kuin aurinko ja 9 planeettaa. Siinä on muun muassa 10 000 asteroideiksi kutsuttuja miniplaneettoja. Sitten on miljardeja pieniä taivaankappaleita, jotka lentävät avaruuden halki aivan kauheaa vauhtia. Niitä kutsutaan komeetoiksi. Jos haluamme tuntea aurinkokuntamme todella hyvin, meidän on lakseni opiskeltava näitä asioita lisää. Loistavaa! Tutkimus on täydessä vauhdissa! Tutkimustyöni on täydessä vauhdissa. Tutkimus on valmis. Olen viettänyt lukemattomia tunteja tutkien asteroideja ja komeettoja, ja nyt olen tehnyt tutkimusraportin, jossa on yhteenveto havainnoistani. Aloitetaan asteroideista. Voi hyvä ihme! Arttuhan on tutkinut painovoimailmiöitä, ja meidän pitäisi pystyä laskemaan, mitä tapahtuu, jos painovoima voitetaan. On nimittäin olemassa kiertoratoja, ja luulakseni niitä kannattaisi tutkailla lisää. Mahtavaa! Labran tutkimus on valmis! Jahuu! Se oli kivaa! Niin, olemme käyttäneet hienoa sentrifugiamme ja tutkineet G-voima-ilmiötä hieman tarkemmin. Nyt tiedämme vähän enemmän niistä rasituksista, joille ihmisen elimistö altistuu, kun maan vetovoima murretaan. No mutta! Luulen, että voisimme tutkia avaruutta tutkimalla radioaaltoja, mikä tarkoittaa suunnilleen samaa kuin radion kuuntelu. Vaikuttaa nimittäin siltä, että on mahdollista poimia avaruudesta heikkoja radioaaltoja. Jos tutkisimme tätä asiaa lisää, voisimme saada paljon lisätietoa tutkimalla näitä radioaaltoja. Huippukivaa! Observatorio on valmiina uusiin tehtäviin. Nyt olen tutkinut lisää sitä, mitä tapahtuu, jos painovoimasta vapaudutaan. Olen tullut siihen tulokseen, että juuri painovoiman ansiosta on olemassa niin sanottuja kiertoratoja. Tämä vaikuttaa todella mielenkiintoiselta. No niin, no mutta hyvä ystävä. Olen saanut noista kiertoradoista ajatuksen. Luulen, että voimme hyödyntää planeettojen vetovoimaa avaruusluotaintemme vauhdin lisäämiseen. Tämän pitäisi olla erityisen tärkeää, jos haluamme lähettää tämä luotaimen oikein kauas, koska ellemme keksi jotain muuta tapaa, luotaimen on otettava mukaansa hirveä määrä polttoainetta, ja silloin siitä voi tulla niin painava, että me saa sitä laukaistua. Kyllä vaan. Plim plom! Olemme keksineet uusia teorioita. Wautsi! Tuo oli kova juttu. On nimittäin mahdollista tutkia avaruutta kuuntelemalla radiosignaaleja. En ole mikään Picasso, mutta olen kuitenkin töhertänyt jotain näyttääkseni sinulle. Niin, aivan tavallinen radiohan toimii niin, että lähetin lähettää signaaleja ja sinun radiosi ottaa signaalit vastaan ja muuntaa ne ääneksi. Olen tullut siihen tulokseen, että on mahdollista poimia universumista hyvin heikkoja signaaleja. Samat auringon prosessit, jotka lähettävät auringon säteitä, lähettävät nimittäin heikkoja radiosignaaleja. Jos vain analysoimme signaalit oikein, luulen, että saamme tietää paljon asioita, joita emme muulla tavoin voisi saada selville. Mutta en... Olisi tosi hyvä juttu, jos voisimme rakentaa radiokeskuksen, joka voi hoitaa kaiken radioliikenteen. Jos haluamme todella tietää avaruudesta enemmän, meidän on saatava kunnollinen radiokeskus. Siitä olen aivan varma.
Jupi, ai ei! Minä kyllä valon, että saamme upean radiokeskuksen. Luota minuun! Olen miettinyt, mitä maan vetovoiman voittamiseksi tarvitaan, ja keksin ajatuksen. Ajattele, jos rakentaisimme jättikokoisen kanuunan. Se olisi todella helppoa. Ampuisimme vain yksinkertaisesti aluksia avaruuteen. Huippusiistiä! Jos haluamme lähettää jotakin avaruuteen, meidän on voitettava maan vetovoima. Yksi keino voisi olla käyttää supervahvaa moottoria, mutta sittenhän moottorin pitäisi toimia myös ulkona avaruudessa. Olen lukenut hieman raketeista, ja vaikuttaa siltä, että olisi mahdollista valmistaa megavahva rakettimoottori. Ehkä tämä on juuri se, mitä tarvitsemme. Tosi hienoa! Terve, radiokeskus on valmis. Terve, minä olen Liisa Sähkönen ja pistän hieman järjestystä tänne radiokeskukseen. Professori Max kertoi luulevansa, että kuussa on jotakin. No niin, se jää nähtäväksi. On joka tapauksessa aikakin, että projektiin on hankittu kunnollisia radiolaitteita. Radioteleskooppi poimii avaruudesta radiosignaaleja ja sitten tietokone kokoaa ne eräänlaiseksi kuvaksi. Tällä tavoin voidaan katsoa, tai oikeastaan kuunnella paljon kauemmas avaruuteen kuin tavallisella teleskoopilla. Sitten katson, että rakennustyö käynnistyy. Olen vähän kiireinen juuri nyt. Tutkimuksemme on valmistunut. Juu, olen tutkinut ideaani siitä, miten planeettojen vetovoima voi antaa vauhtia aluksillemme. Ja suureksi ilokseni voin sanoa, että se tuntuu toimivan hienosti. Jouduin tekemään paljon vaikeita laskelmia, mutta nyt raporttini on valmis. Niin, nythän tiedämme, että kiertoradat syntyvät painovoiman takia. Huu kiertää planeettaa ja planeetta aurinkoa. Jos lähettäisimme maasta aluksen sellaisella nopeudella, että se vapautuisi maan painovoimasta, alus joutuisi auringon vetovoiman piiriin ja alkaisi lentää auringon ympäri. Jos alus tulee jonkin planeetan lähelle, planeetan vetovoima vaikuttaa siihen. Jos aluksen nopeus on tällöin alhainen, se joutuu planeetan vetovoiman piiriin ja alkaa kiertää kyseistä planeettaa auringon asemesta. Mutta nyt tuleekin ovela juttu. Jos lähetämme aluksen planeettaa kohti oikealla nopeudella ja oikeassa kulmassa, se ei joudu painovoiman alaiseksi, vaan joutuu vain hieman imuun ja jatkaa sitten matkaansa. Ja silloin se lentää paljon suuremmalla nopeudella. Jos olemme sitten laskeneet aluksen uuden reitin, voimme antaa aluksen lentää kohti toista planeettaa. Ja silloin tapahtuu sama asia. Aluksemme saa uutta potkua planeetan vetovoimasta ja lentää sitten eteenpäin uudella radalla vielä nopeammin. Mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa? Niin, se tarkoittaa sitä, että aluksessamme ei tarvitse matkaa varten olla kovin paljon polttoainetta. Polttoainetta tarvitaan vain vähän ohjaamiseen ja jarruttamiseen. Nopeutensa alus saa planeettojen vetovoimasta. Niinpä niin, nämä eivät ole mitään yksinkertaisia asioita. On laskettava oikein ja myös planeettojen on oltava oikeassa asennossa. Voin kuitenkin melkeinpä luvata, että jos haluamme lähettää aluksen oikein kauas aurinkokuntamme halki, meillä on hyötyä näistä tiedoista. Juu, tämän hurjan idean sain tutkiessani komeettoja. Ajattele, jos olisi mahdollista lentää komeetalle, joka kiitää maan ohi matkallaan aurinkoon tai pois siitä. Näin voitaisiin matkustaa koko aurinkokunnan halki säästäväisesti ja hypätä sitten pois komeetan kyydistä, kun se ohittaa halutun paikan. Niin, se on hurja ajatus, mutta kuka tietää? Ehkä se toimii. Erittäin mielenkiintoista. Uudet laitteemme ovat poimineet salaperäisiä radiosignaaleja. Hyvä, että tulit. Uusi radioteleskooppimme on juuri valmistunut ja arvaa, mitä tapahtui. Olemme havainneet salaperäisiä radiosignaaleja kuusta. Ne eivät ole mitään tavallisia radiosignaaleja. En ole ikinä nähnyt vastaavaa. Ja tiedätkös mitä? Signaalit heikkenevät koko ajan. Olen laskenut, kauanko signaali säilyy, joten ilmoitan säännöllisin väliajoin, mikä tilanne on. Tämä on todella merkittävää. Näyttää nimittäin siltä, että kuussa tosiaan on jotakin. Niin, olen lukenut Maxin ja Artun tutkimusraportit ja luulen, että kiertoratoja koskevaa tietoa voisi kytkeä radioyhteyksiin.
Mietin nimittäin, voisimmeko käyttää keinotekoisia satelliitteja radioaaltojen lähettämiseen maapallon ympäri. Ryhdyn toimeen. Labran tutkimus on valmis. Haha! Nyt tiedämme, miten rakettimoottori toimii. Ja nyt tulee todella siisti osuus. Pitäisi olla mahdollista rakentaa raketti, joka on riittävän voimakas rikkomaan maan vetovoiman. Ja siinä tapauksessa voimme matkustaa avaruuteen! Hippii! Jaa, oi sentään. Luulen, että olemme keksineet tavan voittaa maan vetovoima. Tarvitsemme moottorin vai mitä? Juuri niin! Ja moottorilla on oltava kaksi ominaisuutta. Yksi, sen on toimittava avaruudessa eli ilman ilmaa. Kaksi, sen on oltava valtavan voimakas. Ensimmäinen vaatimus on hieman hankala. Annahan kun selitän. Kun juokset tai hyppäät, pääset eteenpäin ponnistamalla jaloillasi maasta ja suuntaamalla itsesi sitten eteenpäin jalkalihastesi avulla. Lentävä lintu toimii suunnilleen samoin, mutta aiotko keskeyttää? Rakas ystävä, luulen, että olemme oikeilla jäljillä. Teoriat rakettimoottorista ovat uskomattoman kiintoisia. Ehkä juuri näiden tietojen avulla voimme jonain päivänä matkata avaruuteen. Meidän pitäisi tosiaan yrittää pian rakentaa raketti niin, että voimme kokeilla Artun teorioita. Ajatella, jos pääsisimme kuuhun. Morjens! Luulin jo, että olit unohtanut meidät. Tehokasta polttoainetta, niinpä. Joo, luulen, että rakettimoottori olisi vielä voimakkaampi, jos se käyttäisi huipputehokasta polttoainetta. Ja voimakkaampi rakettimoottori voi viedä avaruuteen enemmän tavaraa, vai mitä? Niin sitä pitää! Siistiä! Tutkimus mitä? Lopetammeko? Mutta pomo, entä avaruus? Kuten sanottu, meillä pitäisi olla paikka, jossa rakentaa raketteja ja muita hienoja vehkeitä. Huippusiistiä! Pomo, sinä tehokasta polttoainetta! Ehei! Jaha, olen miettinyt mitä... Tehokasta polttoainetta! Ehei, se on liian kallista. Niin? Maxhan on tutkinut kiertoratoja ja se vaikuttaa kovalta jutulta. Minä haluaisin selvittää, mitä tapahtuu, kun ihminen lentää kiertoradalla. Joo, avaruusaluksen sisällä tietenkin. Tästä asiasta meidän on tiedettävä paljon, jos aiomme lähettää avaruuteen ihmisen. Tosi hienoa! Heips! Tervetuloa uudelle alusten tuotantolaitoksellemme. Minä tapaan sanoa tätä pajaksi, koska oikeastaanhan tämä on vain suuri paja, vai mitä? Nimeni on Tiina ja olen koneiden rakentamisen ja teknisten pähkinöiden ratkaisemisen asiantuntija. Mutta sinähän olet tämän paikan pomo, joten voit kai päättää, mitä me alamme tehdä. Artun teoriat rakettimoottorista ovat mielenkiintoisia. Ja näyttää siltä, että useat lentokonetehtaat ovat kiinnostuneita rakettimoottoreistamme. Voisin kokeilla, voidaanko tavalliset lentokoneet varustaa rakettimoottorilla. Teenkö vähän kokeita? Aloitan nyt heti. Tätä on hieman hankala selittää, mutta minulla on ongelmia tutkimukseni kanssa. Hyvä, että tulit tänne. Minulla on tosiaan pieni ongelma. Mietin satelliittiyhteyksiä ja olen siksi tehnyt tietokoneellani testiohjelman. Nyt en vain oikein selviä omasta ohjelmastani, ja se vasta ärsyttää. Etkö sinä voisi yrittää? Se todella auttaisi tutkimusta eteenpäin. Olipa hyvä, että voit auttaa. Tässä on tietokonemallini. Vasemmalla on radiolähetin, joka ei voi lähettää signaaleja taloon, koska edessä on iso vuori. Meidän pitäisi suunnata antenni satelliittiin niin, että satelliitti voi lähettää signaalit eteenpäin taloon. Yritä lähettää niin paljon signaaleja kuin pystyt niin lyhyessä ajassa kuin mahdollista. Koko viesti pitäisi lähettää ja mittarista näet.
Olipa taitavaa. Nyt kun olen nähnyt, miten toimit, selviän kyllä eteenpäin. Tutkimuksemme etenee suunnitelmien mukaisesti. Hei siellä, tutkimukseni on valmis. Nyt olen tutkinut satelliittiyhteyttä. Etkö aio kuunnella raporttia kokonaan? Olisi valtavan jännittävää tutkia enemmän sitä, mikä on selvä. Ryhdyn mielelläni toimeen, mutta tarvitsen ensin lisää rahaa. Tutkimus edistyy, mutta koska aloitimme juuri, kestää vielä hetken ennen kuin olemme valmiit. Teemme tutkimusta täyttä vauhtia ja... Oi, pomo! Odota, että saan tämän valmiiksi, niin... Jahu! Tervetuloa käymään. Tutkimus on valmis. Vain sillä tavalla. Katsotaanpa nyt. Olemme siis laatineet piirustuksia rakettimot. Tutkimus edistyy. Vai niin? Katsotaanpa nyt. Terve vaan. Katsoppa tänne. Haha! Tämähän on huippusiistiä. Nyt olemme tehneet valtavan määrän kokeita. Tutkimuksemme on valmis. No niin, olen nyt kokeillut rakettimoottorien asentamista tavallisiin lentokoneisiin. Jos aiomme kokeilla Artun teoriaa, huolehdin heti siitä, että alamme rakentaa laukaisualustaa. Sinäkö siellä? Nyt olemme tehneet valtavan määrän kokeita. Voihan meteorit! Terve vaan. Sinäkö siellä taas kurkista? Minulla on aja. Aloitamme heti. Jaha, taasko tehokasta polttoainetta? Okei. Päivää. Se oli todella, olisi valtavan jännittävää, tartun työhön. Oho, moi. Minä olen Timppa. Johdan töitä lähtöalustalla, kokoan rakettimme ja valvon, että kaikki toimii, kun on aika laukaista se. No, mitä sanot? Mitä sanotte? Jos rakentaisimme, voihan nenä. Meillä ei ole niin paljoa rahaa. Morje! Jos rakentaisimme koulutuslaitokseemme suuren altaan, eikö sitä voisi käyttää painottomuuden simulointiin? Oli jo aikakin! Allas on rakennettu valmiiksi. Altaamme on valmis ja se on todella hieno. Nyt astronautit voivat harjoitella Pomoko se taas siellä? Niin, ehkä nyt on aika, Pomo. Rahamme eivät riitä. Morjens! Jaa, mitä sanot? Tutkimus on valmis. Kaiken kehittämämme teknologian avulla olen nyt tutkinut enemmän aurinkokuntamme ulkopuolisia ilmiöitä. Mitä nyt? Maxhan on tutkinut... Terve! Niin! Loistavaa! Tutkimuksemme on valmis. Nyt olen tutkinut enemmän. Olemme rakentaneet... Kyllä, voin aloittaa millä. Nyt tiedämme riittävästi, jotta voisimme... Oi, pop! Morjen! Jaa, mitä? Ai, me tarvitsemme apua. Olen rakentamassa yksinkertaista satelliittia. Nythän on niin, että satelliitin täytyy lentää riittävällä nopeudella päästäkseen kiertoradalle maapallon ympäri. Jos se lentää liian hitaasti, maan painovoima vetää sen maahan. Ja jos se lentää liian nopeasti, se karkaa painovoimalta ja jatkaa avaruuteen. Siksi meidän on saatava satelliitin kiertoradasta sopivan pyöreä. Oi, tuo satelliitti ei pysynyt ylhäällä erityisen kauan. Sinun pitäisi varmaan lisätä nopeutta. Satelliitti pysyy tosin ylhäällä, mutta kiertorata on aivan liian soikea, jotta satelliitista olisi hyötyä. Yritä uudelleen. Satelliitti pysyy tosin ylhäällä, mutta kiertorata on aivan liian soikea. Kiertorata oli aivan täydellinen. Nyt olisi mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu, jos lähetämme satelliitin vähän korkeammalta. Voitko säätää nopeuden niin,
että satelliitti osuu silloinkin kiertoradalle. Oi voi. Satelliitti pysyy tosi. Bravo! Se oli tosi mielenkiintoista. Uloimmalla kiertoradalla sijaitsevat esineet voivat siis liikkua hitaammin ja pysyvät silti radallaan. Se johtuu siitä, että painovoima on sitä heikompi, mitä kauempana planeetasta ollaan. Sen täytyy olla syynä myös siihen, että auringosta kauempana olevat planeetat liikkuvat hitaammin kuin ne, joiden kiertorata kulkee lähellä aurinkoa. Me vain raadamme ja sinäkö siellä? Alus rakennettu. Olen lopultakin rakentanut yksinkertaisen satelliitin. Olemme rakentaneet laukaisualustan. Katsoppa tänne! Olen kokeillut luottavuutta! Sinäkö taas, heips? Olemme rakentaneet Jaa! Painamme täysillä! Juuri kuten yleensäkin! Ai, moikka. Eivätkö radiolaitteet ole mielestäsi hauskoja? Maxhan on tutkinut Tässä meillä on täysin oppinut astronautti. No niin, olen saanut työni valmiiksi täällä ja se tarkoittaa sitä, että olemme kouluttaneet ihka ensimmäisen astronauttimme. Olemme Voi sen! Heips, eipä nähtykään. Olemme Pomo, sinun täytyy hankkia enemmän rahaa, jotta voi Tervetuloa. Hei, son! Jaa! Lopulta! Me odotamme sinua täällä! No niin! Nyt olemme sikamakeeta! Rakettimme laukaisu on suuri harppaus eteenpäin. Teoriamme ja piirustuksemme toimivat juuri niin kuin toivoimmekin. Nyt meidän on jatkettava rakettitutkimusta niin, että pääsemme vielä kauemmas avaruuteen. Wow! Moi! Moi! Siitä onkin Jos kahteen rakettiin on yhtä pomo, sinun täytyy hankkia enemmän rahaa, jotta voisimme aloittaa. Terve vaan. Juu, rakettimme siis. Katso, katso! Morjens! Olet varmaan. Niin! Eips, jos kahteen. Laskelmieni mukaan signaali heikkenee tasaisesti. Niin, en haluaisi stressaannuttaa sinua, mutta ajattelin kuitenkin kertoa, että signaali heikkenee tasaisesti. Nyt jäljellä on 80%. Siitä on jos kahteen hyvä. Aloitimme juuri. Tutkimukset ovat Jaha, ehei. Sinäkö taas? Kyllä, aloitamme heti. Hyvää päivää! Sinäkö? Olin Jee! Kuulin. No mutta kun Sinäkö tänne? Maxhan on Bravo! Vaude! Niin, mitä nyt? Juuri nyt! Terve! Terve! No mutta kun Ellei mitään Hei siellä! Noin, mutta Hyvä on Minulla on raportti. Niin. Nyt olen vai niin? Jaha. Juuri nyt. Päivää. Tutkimus sujuu hyvin. Tule hyväksymään tutkimus. Olen keksinyt mitä. Oi voi. Anttihan on upea. Tule Jaha. Mutta mehän tiedämme mitä hyvä on. Terve. Moikka. No mut. Terve. Planeettamme ympärillä. Hei, son!
olisi toi hyvä juttu. Ahkeroimme hikiha. Moro! Haua olisi hiljaisen, kun olemme valmiit. Nyt olemme sitten sillä lailla. No niin, juuri niin. Olemme valmiina laukaisuun. Lopultakin olemme saaneet ensimmäisen monivaiheen rakettimme valmiiksi. No minkälainen Kyllä, ole! Projektimme etenee niin hienosti. Teoriamme toimivat käytännössä. Voin hädin tuskin käsittää, että olemme lähettäneet avaruuteen luotaimen. Jihaa! Luotaimemme on päässyt kohteeseensa. Joo, kaikki, ai, olemme rakentaneet, mitä nyt? Haloo, kuuletko? Sinun on kyllä päätettävä ensin lastista. Juuri nyt. Päivä. Oi. No mutta. Hei. Nyt täällä ei ole. Tutkimukset, jaha, etkö halua? Mitä haluat, että rakennet? Liisa on Rakentaminen on loppu. Nyt olen rakentanut ensin. Olen saanut selvä. Hei San, kun päätät mitä... Ai! Tietoliikennesate. Aloitimme juuri Tervetuloa saaren makeimpaan paikkaan. Olisi tosi mahtavaa parannella lähtöalustaa suuren... Aivan! Niin! Ei mitään ongelmaa! Olen nyt tutkinut mitä? Kyllä, voin aloittaa. Kyllä, rakennan. Sillä lailla! Monivaiheen raketti ilman muuta! Olipa hyvä, että tulit. Nyt meillä on vielä melko paljon aikaa, mutta signaali heikkenee ihan tiedoksi vain. Tässä voi kyllä mennä jonkin aikaa. Olemme tehneet Niin, tässä voi... Sillä lailla. Olen rakentanut taas yhden tietoliikennessä. Jos päätät, mitä tehdään, ryhdyn heti toimeen ja alan rakentaa. Sekä Arttu että minä olen... Kaikki on tarkistettu sillä tavalla. No, millä alussa? Hyvä! Tietoliikennesatelliitti on perillä. Vai olemme valmiina laukaa? Niin, nyt olen rakentanut kapselin, joka on tarpeeksi suuri astronautille. No niin, ole kun päätät... Katsotaanpa. Kyllä on. Saatan tuskin uskoa sitä. Ajatella, että olemme lähettäneet ihmisen avaruuteen. Tähän asti kaikki tutkimuksemme ovat siis onnistuneet. Ja se on sinun ansiotasi, rakas ystävä. Nyt tarvitsee vain jatkaa samaan tahtiin. Todellakin aivan ylivoimaista. Mitä haluat, että rakennan? Tutkimusluotain on eräänlainen Jaha? No mutta kun... Terve! Äijää! Nyt on hieman... Jaha! Pomokota! Jaha! Mitäs me oi... Kyllä, rakennan... Alus on valmiin sillä lailla. Jos päätät, mitä tehdään, rakentamaan... Sinäkö siellä? Niin, ei mitään ongelmaa! Vaini, monivaiheen rakennan... Ajan valmiina tekemään jotain muu, kapseli... Niin, tässä... Me odotamme sillä tavalla. No minkälainen lasti lähtee? Ehei, tähänhän tarvitaan astronautteja. Kun päätät, mitä avaruuteen lähdet... Moi vaan! Halusitko vielä jotain? Kun päätät, mitä... Sika! Hyvää päivää! Aloitan koulutuksen. Nyt emme todellakaan laiskottele! Täällä... Joo, pomo... Tietoliikennesatelliitti on perillä. Hei, Sulivo! Niin! Bravo! Moi vaan! Niin! Ja ryhdyn toimeen! Tässä meillä on... Panna... Niin! Olemme taas kouluttaneet astronautin. Joo, sillä tavalla!
kun päätät mitä on. Jaha, on. Yes! Sillä tavalla! Olemme rakentaneet. Eips, monivaihe rakettimme ei hyvä on pomo. Hei siellä! Oi oi oi, mutta... Jaha, mitäs me oikeastaan rakennamme? Maassa olevan kauko... Oi oi oi, meillä ei vain ole... Kyllä, voin aloittaa milloin vaan. Namu! Mar! Hyvä! Nyt täällä ei... Heips, eipä nä... Joo. Jos valitset aluksen, katson, että siitä tehdään parasta maassa olevan Rakentaminen on loppu. Nyt meillä on siis avaruuskaukoputki, joka on valmis lähetettäväksi avaruuteen. Liisa ohjaa avaruuskaukoputkea keskuksestaan. No mutta no minkala... Hyvä! Avaruusteleskooppimme on päässyt... Moi! Jaha, mitäs me oikeastaan rakennamme? Tutkimusluotain. Morjens! Sinäkö tänne tulit katsomaan? Joo! Olis... mikä ha... Rakentaminen. Nyt olen Tässä ovat alukset, jotka on rakennettu, mutta joita ei ole laukaistu. Varastossa on tällä hetkellä... Morjens! Joo! Olisi tosi... Pian radiosignaalit ovat vain puoliksi niin voimakkaita kuin alussa. Hei, radiosignaalien voimakkuus heikkenee, ja jos kaikki menee laskelmieni mukaan, signaalit ovat pian vain puoliksi niin voimakkaita kuin alussa. Sinäkö siellä? Joo! Morjens! Joo! Luota minuun! Olen valmis... Hurraa! Olemme rakentaneet... No, millä... Mitä? Eihän tätä voi lähettää avaruuteen. Mitä me nyt teemme? Voi ei! Ei jaha! Ryhdyn mielelle! Hyvä! Astronautti! Tervetuloa! Olisiko aika... Okei. Sika... Niin. Luotaimemme on saapunut kuuhun. Olet todella taitava. Onnistuimme siis lähettämään matkaan luotaimen, joka on matkanut kuun ympäri. Ja tuloshan oli, miten se nyt sanoisin, täysin toiveidemme mukainen. Luotain poimi samoja radiosignaaleja kuin Liisa laitteidensa avulla. Tämä on niin jännittävää. Luulen, että kuussa oleva esine tulee toisesta galaksista. Mutta emmehän tiedä varmasti. Kysymys kuuluu, mitä teemme seuraavaksi? Meidän täytyy vain päästä sinne. Heips, eipä nähtykään ihan ei. Kyllä, voin aloittaa milloin vain, jos vain päätät Nyt kun olemme tehneet. Pajan valmiina tekemään jotain muuta. Nyt olen valmis. Olen varastossa on tällä hetkellä nämä alukset. No mutta terve! Monivaiheen raketti on aivan mahtava juttu. Niin! Jep! Monivaiheen raketti on... Jep! Olen käy... Nyt radiosignaalit ovat puoliksi niin voimakkaita kuin alussa. No siinähän sinä olet. Ajattelin vain kertoa, että radiosignaalin pitäisi nyt olla noin puoliksi niin voimakkaita kuin alussa. Tämä tarkoittaa sitä, että olemme haaskanneet puolet ajasta. Sinäkö siellä? Kylläpä siitä on pitkä aika. Jep, olen käynyt...
Mori. Jep. Ilman muuta. Kaikki on juu, avaruus. No minkälainen lasti Oi voi sentään. Tämä ei kyllä voi toimia. Lasti on aivan liikaa. Meidän on joko rakennettava voimakkaampi alus tai vähennettävä lastia. Heippa! Niin. Olemme haaskanneet yli puolet ajasta. Signaali heikkenee joka päivä. Hei siellä. Radiosignaalit heikkenevät joka päivä. Nyt olemme siis haaskanneet yli puolet ajasta. Hei Sani! Jep! Olen Niin! Moro mu! Niin! Ja bravo! Kaikki on tarkistettu 2 kertaan! Sillä tavalla! Kun päätät mitä avat... Lopulta! Tämä sinun on nähtävä. Rakas ystävä. Mikä? Vai niin? Terve vaan. Nyt olemme tehneet miehittämättömän laskeutumisen kuuhun. Ja siitä ei pitäisi olla pitkä matka miehitettyyn maihin nousu. Heippa! Mitä nyt? Ei ainuttakaan Tuntuu vähän hullulta laukaista avaruusalus ilman astronautteja. Heippa! Unohdit! Hei, kyllä, voin aloittaa. Luulenpa, että olemme... Meillä ei... Ai, me tarvitsemme... Minulla on ongelma, Pom. Tosi hyvä, että pystyit auttamaan. Nyt täytyy löytää tasainen laskeutumispaikka ja sitten laskeutua pehmeästi ja suoraan. Oikealla ylhäällä on polttoainemittari. Aivan täydellistä. Sehän meni tosi hyvin. Nyt olisi hyvä, jos voisit laskeutua vielä kerran yhtä hyvin. Hyvä. Nyt minun täytyy nähdä enää yksi laskeutuminen, jotta saisin tämän kuntoon. Ai sentään. Oi, laskeutumis... Ai, oi. Ai, oi. Miten hienoa. Nyt olen tutkinut, mitä teit, joten voin sä... Rakentaminen on kuoluksemme on nyt va... Hei, Sani! Kun päätät me... lastimme on aivan liian... Moro! Haluaisit jäädä tän... Niin! Jos haluat... Meidän on kiirehdittävä. Radiolähetysten hyvä, että... Morjens! Sinä... Niin, juuri... Olen valmi... Sillä tavalla... No, me... Selvä juttu. Kyllä, ole... Huomio maa! Olemme saapuneet kuun lähelle ja kuukapseli on juuri aloittanut laskeutumisen kohti kuun pintaa. Laskeutuminen näyttää sujuneen hyvin. Huh! Okei, olen löytänyt etsimämme. Ja rakas päiväkirja. Tänään hurjimmat unelmani ovat käyneet toteen.
Astronauttimme laskeutuvat kuuhun ja löysivät radiosignaaleja lähettäneen esineen. Se on mitä todennäköisemmin peräisin näkemästäni räjähdyksestä ja vaikuttaa olleen osa jonkinlaista luotainta. Uskomatonta, mutta totta. Emme ole yksin maailmankaikkeudessa. Lisäksi löysimme viestin. Ongelmana on vain, että emme pysty tulkitsemaan viestiä, koska 2/3 tuntuu puuttuvan. Jossakin aurinkokunnassamme ovat puuttuvat 2 repeytynyttä osaa. Meidän on siis jatkettava etsintöjä. Rakas ystävä, asia oli kuten luulimme. Kuussa oleva esine oli tosiaan toisesta aurinkokunnasta peräisin oleva luotain. Tämä tarkoittaa sitä, että me ihmiset emme ole universumissa yksin. Olemme päässeet näin pitkälle sinun ansiostasi. Kysymys kuuluu, mitä teemme nyt? Näyttää nimittäin siltä, että meidän on löydettävä vielä 2 tällaista osaa. Meidän on aloitettava etsinnät. Osat voivat olla missä tahansa aurinkokunnassamme. Jeeha! Hyvääpä. Siitä on vain. Hei! Vai niin? Namut! Hei taas. Sinäkö siellä taas, jos päätät mitä tehdään, ryhdyn heti toimeen. Tämä on aika jännittävää. Hei, toi...